No niin, hyvää iltaa. Hyvät naiset ja herrat. Tänään meillä olisi tarkoituksena vaihtaa hieman ajettu takarengas. Tästä niinku puuttuu jokainen rivi, mutta ei se ole haitannut meikän pojan menoja. Mä voin nyt niinku sanoa, tästä tulee pitkä video, tai mä kuvaan pitkästi, mutta sitten taas me leikataan tätä ihan hirmuisesti. Et jos nyt niinku rehellisiä ollaan, mä avasin tota rengaslukkoa ja missä se nyt on? Tuolla. Niin no siis mikä toi nyt on? Sisäkumi mikä? Hetkonen, nyt mulla hukkua omia ajatuksia. No. Joo, mut mä avasin näitä kahta hyvin olennaista pulttia 15 minuuttia, joten älkää odottako multa liikaa. Nyt! Mä oon jo kerran kokeillut tätä, kattokaa tätä. Tää on oi. Meikänkin voimille teet. Mutta nyt pitemmittä puheittaa. Mä en ole siis mitään juttu. Oi, tossa oli toi, mutta toi rengas huono juttu. No, kuuleeko ilmaa tulee pois. Se on hyvä merkki se. Oho, se oli muuten iso paikka. Ai, siinä oli no, oho. Siinä oli tommonen. Siis, mä voin jo nyt sanoa. Tää ei oo niinku herkimpien silmille tää mun tekeminen. Et tästä ei tule mitään. Tää. Ei. Oho, sekin lähti jo sieltä. Oi herran piaksut, tästä tulee pitkä ilta. Ja mä voin nyt jo sanoa, että tää GoPron laatu ei ole mitään parasta. Mutta onpahan kuitenkin. Tai siis ei se laatu. Oi. Ja heti ensimmäisenä. Tää oli nolo. He. Toi on suurempi. Ei yli. Ui. Niin tuosta renkaasta. Niin se ei, no otetaan nyt tänne. Se ei ole näköjään kestänyt kauhean kauaa. Sillä on siis ajettu jo, minä mä sanoisin joku 20 tuntia, ettei. Hetkon. Nyt jos ai vitsi, tää on piikkirengas. Herra jumala, sattuu. Ei. Ei hyvä alkuvideo. Jos me pistetään toi tuohon, me pamautetaan sitten. Ei. Miksei? Mikä tästä? No mikä tässä nyt? Tää on niinku. Ai! Mä saan tonkin niskaan. No sekin on kokeiltu. Se tarvii enää pelätä ainakaan. Hyvä alku sekin. No, nyt te katsojat varmaan. Ai! Taas varpaille. No nyt niinku. Ai. Oh. Ei hyvä alku. Ei todellakaan. Yes. Hyvä minä. Tää on niinku. Mitä täällä on tapahtunut? Hetkonen. Tää on niinku. Herra jumala. Nyt ei koko Häh? Ei ole menossa rikki. Okei, tuo näyttää siltä, että se menee rikki kohta.
Jos se nyt ei menisi. Häh? Ei kunhan se meni. Ei oo todellista. Pyöriiks tää filmi vielä? Te katsotteko vielä? Joo. Tässä sitä ollaan. Arki-iltana. Nyt te varmaan kysytte multa tai huudatte siellä kotisohvalla, miksi et sä käytä sitä rapakontaa? Se on oikein hyvä kysymys. Mä mietin sitä itse tuolta. Mä muuten kekkasin. Entä kun tällä vaan painaa. Mä olisin voinut tehdä koko ajan. Siis mä tein niinku vaikeimman kautta. Siis mun ajattelutapani ei ole näköjään kehittynyt vielä. Ikää 13 vuotta ja mä olisin... Koko ajan mä ajattelin, että mun pitää kääntää se ja sitten painaa se, että sit se niinku lähtisi. Mutta ei se näköjään ollutkaan niin. Vaan se oli niinku ihan vaan tosta noin paino. Mut tää... No voi jeena! Voi... Ei! Se oli... Häh? Mä oon näköjään hyvä tekemään kaiken kannatuksen kautta. Tää on eeppistä. Noniin, nyt ois kaikki renkaat ja sun muuta haettuina. En muuten tiedä, että kannattaako laittaa se toi rengaslukko. Mennään makkasin. Semmonen. Tää näyttää pieneltä. Meneekö se tuolla? Menee se varmaan. Hajutesti on raikkaan tuoksun. Ja sitten täältä niinku Technomotion. Erikoinen. Ei erikoinen, vaan oma. Tämä on tujua. Näettekö tot? Mä teen vielä uuden. Nyt mä en menetä mitään. Oho. Meneekö vielä yksi? Yes! Oho, väärinpäin. Noin. En tiedä uskaltaako vielä. Meneekö yksi? Mitä ootte mieltä? Oho. Nyt menee. Silmänräpäyksessä. Meneekö katto? Hui. Oho, kahdella kädellä. Mä rupesin miettimään, että kannattaako tää vetää käsin vai semmosella... No mikä se nyt mun suomen kielessä nyt mättää se pensselillä siis. Juu. No. Ei juma, sekin meni väärinpäin. Ai. Tää on säälittävää vaan tää mun touhu. Mut tulee pahan tehtyä kun... No, mut se on hyvä sanonta se, että tekemällä oppi. Nyt hyvät naiset ja herrat. Sulkekaa silmän. Mä en tiedä mitä. Nyt näitä tehdä silleen, ettei mua... Herra Jumala. Eihän 13 vielä täällä. Nyt mene mihinkä. 13-vuotiailla riitä voimat. On kyllä. Tässä onkin ihme. Ei oo todellista. Ei. Nyt älä luovuta. Älä luovuta. Älä luovuta.
mä luovutin. Ihan vaan tiedän. Ei Jerry, siis sen verran säälittävää se oli sen tekeminen, että tuolta tultiin ja autettiin. Nuorta pikkupoika avun tarpeessa, niin sanotusti. Sen verran tuli apua, että laittoi solun paikoilleen ja ton renkaan vanteelle. Minun seuraava tehtäväni, hyvät naiset ja herrat. Mikä tässä nyt on? ei se ei ole. Täänos. Niin. Häh? Mielenkiintoista. Missä? Vaikka on tuossa. Nyt on ainakin fresh set of new tires. Huomatkaa mun englanti oli 9 todistuksessa. Älkää moittiko mun englannin kieltä. Häh? En nyt kerta kaikkiaan ymmärrä. Ja pieni sormi lämmittelytauko. Ei pidetä montaa minuuttia, koska otetaan muutama haarahyppely ihan vaan kunnon vuoksi. Ja nyt on sykkeet ihan katossa. Ei, mutta mitä se sormiin liittyy? Ei mitenkään. Ei. Toi on väärin, mutta... Tää nähtävä. Tää on vaan nyt. No niin, se on siinä. Hyvät naiset ja herrat. Kiitos kun katsoit tämän eeppisen niin sanottu renkaanvaihtovideon. Ja toivottavasti opit sen, että kaikkea ei tarvitse tehdä vaikean kautta. Se on niin kuin, käyttäkää päätä, käyttäkää järkeä niin kun vaihdatte kumeja. Katsoo kelloa. Niin mä tein tätä varmaan semmosen 2 tuntia. Tää ei todellakaan ole hyvä. No ei tällä kyllä mitään Enduro-GP-ennätyksiä tehdä, mutta hei. Kiitos kaikille. Palaamme seuraavan videon parissa. Näkemiin.